Sieltä on nyt tulossa kaava eka. Nyt löyty. Ja kuha. Nyt se auki ja kaos tästä. Patam! Yes! Siitä se lähti. Siitä pamahti ropsotti. Minä sitä viistolla näen, että... Viistolla näen, kun ajoin tuossa, että... Näytti jotta liikettä olevan, niin... Siitä veiki. Pelaakeari ja ihan hyvin on imasun näköjään kaveri. Näläkä on. Paakihan sieltä tuli. Siinä näette, että tuossa oli pikkukala parvi. Ja tuolla alla on se haaki. Se ei ollut tuo... Häh? Siis se taas ollut. Kato! Kato! Isä saa ahveni. Samanlaisella viishuntelilla ja jasupiällä. Siinä oli tuota... Tuossa näette tuossa, niin... Mitenkä on pikkukala? Pikkukala parve alla oli tuossa. Tässä on vähän etitty, niin... Tuossa näkyy, että miten tarkka se niin näyttää tuon... Yhtenä mattona on tämmöistä pikkukalloa tässä. Sieltä tulossa kaveri. Sähän on kato hyvän kokoon. Hyvän kokoinen ruokakuha, hyvä. Mikäs sulla on siellä viehe? 500 TT on siellä. TT vihreä. Nappatti speedo, että ryske kävi. Ahtokki, sehän on koko speedosuus. Koko speedosuus. Sieltä tuos tullo. Herra, kuhahan sieltä tuli! 500 TT on tänään. Tämä vihreä väri on nyt ollut ylivoimainen, että tässä on koetettu vaikka mitään, niin tähän se vain tuntuu napsivan. Että montako on nyt, onko 6 vai 7 tällä värillä? 7 tällä värillä, niin tosi hyvin on toiminut. No niin, katsottapas tuossa niin vähän tuota tekniikkaa, niin heitetään kohteeseen ja sitten vaan odotetaan, että heti kun siima laskeutuu veen pinta, niin silloin se tuota hiki on pohjassa ja sen jälkeen tehdään pari kelloa. Heti kun tipahtaa noin, niin siellä on. Oli! Kato, nyt on ollut isompi. Heitetään vaan kohteeseen ja aina otetaan tätä hikipannu pohja ja sen tietää siitä, kun siima laskeutuu veen pintaan vasta. Ja... Sitten vaan pari kellasta ja heti kalaa kiinni. Siinä tuli niinku oppikirjasta ja hyvin tuntuu vientävän, että katsotaan minkä tuollainen kaveri siltä tuli. Mä tuonne ihan mittakuhaa vaikuttais oleva. Ha, hyvä! Ihan hyvä kuha.
Ja mulla on tässä tämä. Vapaana tämä sikaario. Mikadon sikaario, kaksiosainen vapaa. Mä oon 238. 238 niin pitkä ja 22 ramman pystyy tällä heittämään, niin sitten vieheitä. Mä nöö kuhalle ja ahvenelle kummallekin tämä loppu. Tuas ootellaan, että viehen laskeutuu. Nyt se on pohjassa. Ja nyt on kaksi kellasta. Ja tuas ootellaan. Tuas kaksi kellasta ja ootellaan. Tuas kaksi. Ja heti kun siima laskeutuu veen pintaan aina, niin silloin ne kellaksi. Ja rytmiä voit muutella välillä, voit tehdä kolmekin kellasta. Ja sieltä heti ei pysynyt. Taas jatketaan. Ihan loppuun asti kannattaa antaa, että enemmän tuolta sen osaa. Heti kanappas kiinni, ei kerennyt edes pohjia. Sieltä kuhendaali. Tässä näyttää hyvin tämä sikaariovapa, niin hyvin vienttä. Hyvin toimii tämä vapaa kuhale. Sieltä ei muuta kuin mörkötyyttiä. Mörkö. Onko tämä se kuhien mörkö Marko Antti? Sitä en tiedä, mutta tosiaan tänä päivänä niin on ollut tämä KP paitsi King Shaddy on tämä ja sitten on tuo Fish Hunter TT, niin sama väri on ollut nyt se päivän väri, että noita väriä kannattaa koetella ja väriä kannattaa sitten vaihella, mutta nyt on toiminut parhaiten tuo. Sieltä. Ihan otti tuosta menneen vierestä tuossa. Sieltä taas takana toisella kiinni. Mitäs me sanottaa sinun nimesi? No, loukko on vaikka mörkötyy. Ei kyrennyt tuoskani. Laskee tuo siki tuntu väliveestä. Tämä on kyllä hyvä ollut tämä KP-paita. Ja sitten tuo viisuutteri teette. Väri. Väri on nyt. On tämä vihreä väri, joka... Vihreä väri, joka nyt puhuu. No tosiaan. Tässä nyt alumakrastin vennellä Jonpoat 1448 MP, niin sanapa nyt Tuomas, niin miltä on vaikuttanut kun seissä, niin eikä ole vakkaa heitänyt. Ei tässä ihan turvalleen lennä. Että on aina vielä, siellä on kalaa kiinni ja ei ole Tuomas ainakaan järveä vielä tipaa. Ei on. On vakkaa. Oho, siellä kävi heti kun... Siellä! Heti nappas kiinni kun...
nyt vähän huvitsen, niin lähti testiin tuo orkan orkasädi. Orkasädillä ton testi, niin ihan vielä tuon pienimmän. Viiden sentin version tuosta orkasta, niin heti pammatti kuhakin. Mieltä. Furio vaihto teki. Furio. Tuomas vaihto Furion, niin. Hyvän kokoinen kuhat. 13 sentin Furio, niin. Heti nappas. Sieltä nappas orkan. Orkasädin taas. Nyt vähän tuossa koko pienen. Pienen, että aika hyvin tuli tuota ruokakoon kuhkoja. Nyt tuli, rupes tulemaan vähän pienempää. Pienempää, mutta orka. Orka KP paitsi Mikado 5 Hunter TT, niin sieltä nappas Tuomaksella. Onko parempi? Mutta ei tämä ihan pistä. Liian pieni silmä. Aika pieni. Teki vähän lepposen keli. Nyt on lepponen keli. Ilta-aurinko paistaa ja linnut laulaa. Suomi on voittanut maailmanmestaruuden, niin kylläpä tässä on mukava kalastella. Näkyy osa olevan niin salakoita, pileekö sano ukkokaloja osaavat olla. Emäkala on toista kilometriä. Niin. Tuo kahdeksan. Se on ollut lihaa. Siellä. Matala. Vähän matalemmassa oli tuo. Aika pieni oli tämäkin kaveri. Tekki otti tuohon samma orkka. Joo. Siinä oli pikkusen nyt jakson poikasta ja tuota tästä kaas pikkuhiljaa niin kuhan syönti paranee. Nyt on semmonen kunnon ensimmäinen spotti, mikä löytyi, mistä alkoi irrottamaan kuhia, niin ei kun vaan kaikki kuhia jikkaamaan ja tuota voittelemaan, että mihinkä se kalaa nappaa, mutta siinä on tämän päivän mihinkä esimerkki, että yksi oli tämä KP-paatsi ja sitten oli se orka ja furio ja Vishunter teette. Siinä oli niinku ne päivän viehet ja näin. Eiköhän varmaan niin jos sanotaan arviolta niin joku satakunta kuhho käynyt. Likimaa. Satakunta kuhho kävi vennessä, että tänä ilta. Joo. Montako kymmentä on vennessä? Muutamia ruokakuhia mennessä. Näin poispäin. Mutta ei muuta kuin näin kuvia tunne. Kyydit tarjosi allumacraft.com ja kalastustarvikkeet löydät vkstore.fi.